Morjesta, morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Tällä kertaa tehdään lämpöisiä voileipiä airfryerilla. Siinä on tosiaan meikäläisen airfryeri, Philipsin tämmönen aika perus malli, mutta toimii. On aika jees. Hirveän iso tää tilahan tässä ei ole, mutta kyllä sillä itselle ruuat tekee. Ja täytyy sanoa, että tuo airfryeri on kyllä mullistanut meikäläisen keittiön ihan kunnolla. On oikeasti aika jees keksintö, tulee hyvät univihannekset, tai no, airfryer-vihannekset. Ja ranskalaisista tulee paremman makuisia, oikeastaan kaikista tulee hyvän makuisia. Lohi erityisesti. Ja nyt mä ajattelin, että kokeillaan tehdä sillä lämpöisiä voileipiä. En ole aikaisemmin tehnyt tulla vielä lämpöisiä voileipiä, mutta testataan nyt, että minkälaisia niistä tulee. Ja jos niitä tulee hyviä, niin täytyy ruveta tekemään jatkossakin. Me silloin tein videon, kun mie tuon airfryerin hankin ja maistoin kaiken näköistä, niin kuin mitä sillä voi tehdä, tämmöistä valmisruokaa. Ja sitä on katsottu aika paljon sitä videoa, niin mä ajattelin, että no perhana, tehdäänpä nyt sitten seuraava. Tehdään paria erilaista lämpöistä voileipää ja käytetään nyt tämmöistä paahtoleipää siellä pohjana. Tietystikään kun tää tila ei ole hirveän iso, niin tehdään tyyliin kaksi leipää kerralla. Ja koska toi on vähän pieni toi meikäläisen airfryerin kulho, niin leikkasin toisesta tämmösen pienen palan pois. Nyt ne mahtuu sinne molemmat yhtä aikaa. Budjettisyistä käytetään ketsuppia tässä pohjana. Tää on helppo ja nopea, ei tarvii paljon miettiä ja tämmönen K-menun ketsuppi oli 99 senttiä. Ei ollut hirveä kallis. Eli käytetään tätä nyt tänne pohjalle. Noin. Noin. Pyyhkästään vähän se tasaisemmaksi tänne. Näin. Heitän tuohon päälle vähän chilirouhetta. Ensimmäisen version me ajattelin tehdä metwurstista, meillä on ohut valkosipuli metwursti. Sitten laitetaan vähän ananasta siihen. Noin. Noin. Ja sitten pikku jekku heitetään sinne jalapeenot tonne keskelle. Näitä nyt ei ole pakko laittaa, mutta itse tykkään vähän tulisemmasta. Minä en väitä, että jalapeno on tulista, mutta tykkään tulisesta tosi paljon, niin laitetaan vähän jotain tännekin. Sitten käytetään K-menun tämmönen mozzarella raasta. Tää laitellaan tähän päälle. Ja siitä vaikka vielä vähän chilipippuri päälle. Eikä ole muuten välttämättä huono idea vaikka laittaa ton juuston sitten vasta täällä airfryerissä ton. Sitten viskastaa airfryeriin nämä kamppeet. Meillä on nyt tuonne 8 minuuttia ja 190 astetta. Katsotaan vähän, että miltä se rupeaa näyttämään, että mikä on tähän sopiva aika. Mut. Sielläpä nyt pöhisee. Sitten tehdään toinen maku. Ja toisena makuna meillä on täällä tonnikalaa ja sitten ananasta tulee muuten aika jees. Ja näin, täällä on meillä ensimmäiset valmiina. Siinä on meillä ensimmäiset versiot, maistetaan niitä kohta. Äskeisestä viisastuneena laitetaan juusto vasta tuolla airfryerissa.
Sitten meillä on vielä yksi versio täällä tulossa. Sitä varten meillä on lauantai-makkarasiivuja täällä sekä tomaattia. Noi, ai että, on hyvän näköisiä. Sitten heitetään nämä viimeiset vielä tänne pönttöön. Noin, nyt on saatu jokainen näistä meidän airfryer-valmistetuista lämpöisistä leivistä pois tuolta airfryerista ja ruvetaan testailemaan, että mikä näistä on paras. Siinähän nämä meillä on. Täältä löytyy tosiaan tuo lauantai-makkara-tomaatti, siitä löytyy tonnikala ja meatwursti ja ananas. Aloitellaan tuosta meatwursti-ananaksesta, koska se tehtiin ensimmäisenä. Ja eihän siinä muuta kuin suoraa kimppuun niin sanotusti. Ai että toimii. Kyllä tuolla saa aika nopeasti ja kätevästi. Noilla meni about ehkä 5 minuuttia per kierros näihin. On kyllä hyvä. Airfryerilla kun tekee noita lämpöisiä leipiä, on kätevää, että sä saat tehtyä vähemmän kerralla. Uunin lämmittäminen tuntuu aina niin jotenkin hirveän työläältä, vaikka se nyt ole kun kääntää nappia, mutta se lämmität niin ison tilan. Airfryer on tämmöinen pienempi kompakti ja vie vähemmän virtaa kätevään. Mutta tuolle meatwursti ananas täytteiselle leivälle, niin mä sanon kyllä ihan 5/5. Kyllä toimii. Maistetaan tämä meidän tonnikala ananas versio seuraavaksi. Ai että. Tulipa jotenkin aika raikkaa ja mukavan makuinen. Tuossa vaan on joku juttu, kun sä heität tonne tomaattikastikkeeseen, eli tässä tapauksessa ketchupin sekaan ton mausteen, niin se tulee sieltä ihan eri lailla. Plus sitten kun heittää tähän juustoon, ennen kuin se sulaa maustetta, toimii. Mä annan tälle tonnikala-versiolle. Mä annan sille 4,5/5. Tykkään enemmän tuosta meatwursti-versiosta, niin mun on pakko antaa vähemmän silloin, jos mä tykkään enemmän toisesta kuin toisesta. Mutta sitten jos vielä tämä viimeisin, eli lauantai-makkaralla ja sitten tuolla tomaatilla. Kyllä, toimii tämäkin ja täytyy sanoa, että tuo tomaatti pysyy jotenkin ehkä maukkaampana kuin uunissa, niin siitä täytyy antaa kyllä pisteet. On hyvä. Tälle me antaisi ehkä 4/5. Kyllä se vaan näköjään näin on, että valkosipuli, meatwursti ja tuo ananas vei voiton, tonnikala ananas toisena, sitten tää lauantai tomaatti kolmantena. Mutta kaikki on kyllä erittäin hyviä ja tuli aika kätevästi tuossa. Täytyy taas liputtaa airfryerin puolesta. Mut hei, metsi jää syömään näitä ja me katselemme tonne metsoloita. Nähdään me taas sitten seuraavassa videossa. Tehdään joku päivä tässä airfryerilla lohkoperunoita itse ja sitten hirvipaista. Siihen asti, moi!